Viileä aamu. Sillä joutuu ihan paitaa laittaa päälle. Vaikka nyt sitten läpsyttimillä voi mennä muuten, mutta vähän vilponen aamua. Kello on siinä 8. Näin. Mutta tää vähän elämästä Meksikossa, niin että on niinku moneen junaan ja tälleen näin. Mitä alempana on tavallaan niinku tässä yhteiskunnan nokkimäärästyksessä, sen haastavampaa se on tietysti, että mitä sit se elämä etenee, mutta mullakin on täällä yksi kaveri, joka ei ole paikallinen, mutta on ulkomaalainen, elää kadulla ja elänyt useita vuosia, taiteilija. Ja hänenkin niin tämä tarina niin välillä ottaa vähän huikkaa ja saattaa lähteä vähän laukalle se huikauttaminen noin niinku pidamkaavan mukaan. Mutta hyvä sydäminen, hyvä äijä ja tunnettu jo 3 vuotta ja näin. Mut se on karua sitten, kun ei ole rahaa ja ei ole elämänhallintaa. Niin, ei ole elämänhallinta ihan sillain niinku hallussa, kenellä se nyt sitten on. En osaa siihenkään tarkemmin sanoa, mutta sanotaan näin, että se ei ole nyt ihan niin kuin, että se kaikki olisi hänen päätäntävallassaan. Niin se oli saanut vuokrattua asunnon edullisesti ihan 2,000 pesolla. Vähän semmoinen sketchy neighborhood ihan tässä meidän lähellä, mutta sitä pyörittää niin tavallaan tämmöistä niin sitä aluetta vähän semmoista rikollisemmat porukat niin sanotusti. Ja hänen oli 2 tonnilla, eli se on noin 100 €, niin saanut vuokrattua sen asunnon yläkerran. Niin ja siis sitten kävi, että alakerrassa asui jotkut hänen tutut, 2 henkilöä, mies ja nainen. Ja sitten sitä pystyttiin niinku valvomaan vähän niinku sitä, että miten sieltä liikutaan niinku ulkopuolisten kameroilla, että siellä on tämmöisiä pelisaleja ja tämmöisiä. Kaveri ei ollut kotona, niin se oli sinne saanut hommattua itselleen stereot ja muuta tavaraa ja tämän tyyppistä, en tiedä. Niin siis kävi, että asunto oli tyhjennetty. Ja se asunnon tyhjennys on tietysti aika karu, kun muutenkin ollaan niinku PA ja näin. Näin, mutta ota, Mikko, päästään sut vapaaksi. Odota. Noin, hyvä. Ja no, se on tietysti traagista, jos ei sinänsä. Ettei ole niinku mitään turvaa. Enemmän turvaa voisi olettaa, että on asunut kadulla, kun hän on kadullakin paljon asunut. Niin ei. Sitten hän oli semmosia yksittäisiä tavaroita. Buenos dias. Ed, buenos dias. Sí, todo bien. ¿Todo bien? Todo bien. A ver, guacho. No, guacho, ¿por qué? No, a mí. ¿Qué? No salgo yo. Sí, es video. Aplausiones. Sí. Niin. Sitten hän oli jättänyt vielä semmoista muuta tavaraa sitten, mitkä on hänelle niin tärkeää. Hän taiteilijatyyppi, niin piirustuksia tälleen. Niin oli sitten mennyt niitä kyselemään sitten myöhemmin sieltä, että eli se oli pitänyt piti pitää niitä tavaroita hänelle hallussa ja niin ei. Ne oli heittänyt tämän kaverin kaikki tavarat pois. Kaikki millä hän tekee myös elantonsa ja niin edelleen. Vaan roskiin. Ihan vaan sen takia, ne tiesi, että ei voi tehdä mitään. Niin ihan vaan ilkeyttää. Ja jotkut on spekuloinut, että se voi olla, että jos täällä käyttäytyy niin ulkomaalaisen huonosti, niin nämä paikalliset, tai mä oon jutellut näiden kadunmiesten kanssa ja yleensäkin, niin ne on sanonut, kun tietää maailman frendejä näin, niin sanonut, että pitäisi vähän kaverin perään katsoa, niin
eipä siinä mulla mitään tekemistä ole, mitä mä voisin tehdä, mutta jos se käytös on niin kuin epäkunnioittavaa ja tämän tyyppistä, niin kuin paikallisia kohtaa ulkomaalaiselta, niin saa enempi runtua. Ja niin on ilmeisesti tässäkin käynyt. Ja sitten jos ei sitä kunnioitusta niin kuin täällä saa ihmisiltä, niin sit saa niin kuin vapaata riistää. Eli taas hävisi puhelin, niitä on hävinnyt siis puhelimia useita, fillareita on hävinnyt useita ja näin. Ja aina se joutuu raapimaan ne jostain uudelleen kasaan sitten. Mut hyvä sydäminen kaveri, mutta jos se vaikka ryyppiputken aikana niin on epäkunnioittavaa käytöstä, niin sä joudut sitten targetiksi. Mä ymmärrän jollain tavalla sen, niin kuin sen poetic justice-tyyppisen jutun tässä näin, että jos perseelle, niin siitä tulee penaltia, mutta mielestäni liikaa on liikaa. Ja hän nyt mietti sitten, että pitäisikö lähteä takaisin Mexico City, että siellä on hyviä juttuja ja ollut kokemuksia joskus. Ja sanoin, että me mieluummin Guadalajara, että se on vähän lämpöisempi, jos säkin on kadulla välillä, niin siellä on vähän lämpöisempi. Se on kumminkin Suomen kokoinen asukasluvulta se Guadalajarakin. Mutta katsotaan nyt, mitä siinä käy sitten. Mutta se mun kanta on voima tässä maailmassa on yleensä se, että ihmisten kunnioitus ja toisten arvostaminen ja tämän tyyppinen, ne tulisi olla niin kuin keskiössä asioissa. Niin ne ole. Ei ne ole sitä oikeastaan monessakaan maassa. Ja se on niin kuin huono kehitys ja sanotaan pahat voimat, jotkut ihan yksittäiset pahat ihmiset voi tehdä toisille, jos ne kokee, että siitä ei tule mitään penaltia, niin saattaa tehdä vähän ja ilkeyksissä asioita. Mun mielestä tämmöinen niin kuin kehityssuunta on tässä yhteiskunnassa ollut niin kuin voimissaan. Tuossa oli eilen luin Ilta-Sanomista, niin siinä oli 23-vuotias koulukiusaaja kertoi sitä, kuinka paljon sitä kadutti se, ja se kertoo sitä niin kuin kiusaajakokemuksia ja kuinka paljon sitä hävettäisi, että se on ollut niin kusipää. Se itse nimessä kusipääksi. Ja tämä on kaikki, väitän, lisääntynyt ja tulee lisääntymään. Ja mä oon sitä mieltä, että niinku siihen tämmöiseen kaikkeen sikailuun heikompia kohtaan tulisi puuttua, että jos sä oot huonossa asemassa, niin en mä ole potkimassa koskaan maassa olevaa. Ainoa, jos mä itse teen jotain jollekin pahaa, niin se on ihan aina se on se toinen aloittaminen. Mä en niin kuin ole ilkeä ihminen toisiin kohtaan. Suorapuheinen ja kaikkea tällaista, mutta mä en ole ilkeä. Eli se on niin kuin ensimmäinen, mitä jokainen voi tehdä. Ja sitten ei myöskään pitäisi niin kuin epäarvostaa toista sen takia, että sillä on vähemmän kuin sulla itsellesi on. Että se osoittaa heikkoa karakteria ihmiseltä, jos se kokee, että sillä on perintöasunnot ja hieno ura, mikä on ansaittu jollain kepulikonsteella tai kaikki on tosi hyvin ja perhe on täydellinen ja niin edelleen, niin se ei oikeuta toisia niin kuin ihmisiä olemaan toisille ilkeä. Jos jengi vähän enemmän tähän panostaa, niin me saadaan parempi yhteiskunta. Mä väitän, joskus Suomessakin oli 80-luvulla vielä oli enemmän tätä yhteisöllisyyttä. Täällä on sitä vielä enemmän, mutta sitten tuossa katutasolla, niin tää on se raaka totuus. Ja katuelämästä mulla ei ole sinänsä omaa kokemusta, niin mä en voi siitä muuta sanoa kuin tällaisia tarinoita. Mutta tämän tarinan moraalinen opetus on kuitenkin se, että kaikki on lähtökohtaisesti, jos ei ne tee mitään pahoja, niin tasa-arvoisia. Ja mä kohtelen kaikki ihmisiä tasa-arvoisena. On ne sitten kadunsiivoja täällä tai autonpesijöitä ja näin edelleen. Ja sillä itse asiassa saa aika paljon kunnioitusta myös just niiltä, joille ei ole voimaa. Mutta ja sillä, jos sä saat kunnioitusta semmoista, jolla ei ole voimaa, niin se tuntuu silti hyvälle. Ja se tuntuu aidolle. Ja mä elän semmoista elämää kuin mitä mä sanon tässä näin. Että kunnioitus toki pitää ansaita. Jokaisen pitäisi siihen niin kuin pyrkiä, että sä oot kunnioittava toisiin kohtaan ja autat, jos sä pystyt ja niin edelleen. Ja sitten taas, jos sä sikailet toisten kustannuksella, niin sen huhun pitää kiertää niin kuin kaikkialla, jotta myös ihmiset, joilla on valtaa, joutuvat kokemaan sen
sen epämukavuuden, mikä siitä tulee. Ja on ihmisiä toissaan, joita ei kiinnosta se, että ne tekee pahaa. Ja mä teen niistä videon sitten ja semmoisista ihmistyypeistä, niin varmaan tässä lähiaikoina sitten niin kanavalle, niin jossa niin kuin annan esimerkkejä näistä asioista. Mutta arvostus, toisten arvostus ja syyttämien ja jo maassa olevien potkiminen on mun mielestä alhaisinta, mitä ihminen voi tehdä. Ja silti sitä tehdään paljon. Pitää mennä katsoa, kun aamikon lähtee tuon koirat. Ei mitään tapaa. Kiitos hei, kun katsoitte ja palataan asti.